Laseria voidaan käyttää erilaisiin ihon hoitoihin. Oleellista siinä laserin käytössä on se, että on ihan määritelmän mukaan jokaisella laserlaitteella on vain yksi hyvin tarkka aallon pituus. Ja se tarkoittaa sitä, että periaatteessa ne on tällaisia täsmätyökaluja ja yhdellä laserlaitteella voidaan hoitaa periaatteessa aina yhtä asiaa. On hyvin tärkeää, että sen oivaltaa, jos haluaa verisuonia hoitaa, se on yksi laseri, pigmenttejä ihossa hoidetaan, se on toinen. Jos halutaan ihon kuorintaa, hiontaa tehdä, se on taas joku toinen. Ja voi sanoa niin, että heti jos lähdetään sellaiselle linjalle, että tarjotaan yhtä laitetta kaikkien vaivojen hoitoon kasvoilla, niin ollaan täysin väärillä teillä. Ihan määritelmän mukaan laser toimii aina yhteen asiaan, yksi laite. Sen takia pitää olla monta eri laitetta, joilla hoidetaan eri asioita. Olemme hankkineet tänne lasertilkkaan valokuvausjärjestelmän, jossa voidaan ihosta ottaa kuva ja iho analysoidaan sitten tietokoneella monella eri tavalla ja sitten tulokset verrataan samaan sukupuoleen ja ikäryhmään kuuluviin ihmisiin ja katsotaan, miten ihmisen iho suhtautuu niihin. Tässä on nyt esimerkiksi yksi kuva näkyvillä, missä on analysoitu ihon ryppyjä. Ja tässä näkyy ne rypyt tällä analysointialueella varsin hyvin ja voidaan sitten katsoa myös muita asioita, mutta periaatteessa idea tässä on se, että me katsomme, mitkä muutokset kyseisellä henkilöllä on sellaisia, jotka häntä häiritsee, mitä me haluamme hoitaa ja sitten voimme vielä hoidon jälkeen ottaa uudet kuvat, jossa nähdään, miten ne on saatu muuttumaan. Silloin kun hoidetaan ihon ikääntymismuutoksia, puhutaan lähinnä ihon rypyistä, juonteista, niin käytetään joko kevyempää ihon kuorintaa, johon käytetään erbium YAG-laseria, joka on semmoinen, joka uusii sen ihon pinnan, tekee kauniin uuden ihon, hävittää pieniä juonteita ja ryppyjä ja siitä toipuminen on tosi hyvin nopeaa, kestää 3-4 päivää. Kun on isompia muutoksia, ikääntyneempi iho, niin silloin käytetään taas ihon hiontaa, jossa on hiilidioksidilaser. Lähinnä käytämme ultrapulslaseria, jossa mennään syvemmälle ihoon ja uusitaan ihopinta huomattavasti syvemmältä. Siinä toipuminen kestää jo lähemmäksi 2 viikkoa. Tässä on nyt uusi tilanne, jossa on toiselta henkilöltä analysoitu ihon aurinkovaurioita ja pigmenttejä. Ja taas tämä tietokone korostaa niitä. Tässä iholla nähdään niitä otsan ja poskien alueella. Ja sitten taas verrataan samaan ikäryhmään oleviin ihmisiin. Pigmentit ja nämä aurinkovauriot hoidetaan yleensä joko juuri tällaisella ihon hionnalla, ihon kuorinnalla tai sitten olemassa ihan puhtaita pigmenttilasereita, joita voidaan käyttää myös pigmenttien hoidossa. Tässä on nyt omista kasvoistani kuva, jossa on analysoitu ihon kuperoosa- ja verisuonimuutoksia. Ja taas samalla alueella, mistä tämä laite analysoi niitä, nenä, otsa, molemmat posket. Ja tässä on aika rajut verisuonimuutokset minun kasvoissani. Tässä vieressä näkyy periaatteessa väriäytynyt pylväs, joka näyttää sen, miten olen suhteessa samanikäisiin. Mitä parempi se iho on, sitä vihreämpi tämä pylväs on, tai sitä korkeampi vihreä pylväs on. No, minun on huono, niin siinä on tullut punainen pylväs. Ja tämä punainen pylväs on varsin korkea ja se kertoo sen, että minulla on todella paljon näitä verisuonia kasvoissa. Ja näähän on myös usein aiheutuneet auringosta ja auringon polttamista ja sitten myös pakkaset ja kylmät ja semmoiset niitä lisää. Näihin verisuoniin taas käytetään KTP-laser, joka on vihreä valo ja se toimii pelkästään punaiseen väriin. KTP-laser ei tee terveelle iholle oikeastaan mitään, kun se osuu punaiseen väriin. Eli punaisiin verisuoniin kasvoissa se imeytyy siihen veren punaiseen väriin, aiheuttaa sen, että verisuonit kutistuu ja sulkastuu häviää. Tässä on nuorempi ihminen, jonka kasvoista on analysoitu ihon huokosia, huokosen kokoa ja arpia. Ja voi sanoa niin, että huokoset ja arvet on usein seurausta nuorena sairastetusta aknesta. Ja mitä hankalampi akne on ollut, sitä suuremmat ne huokoset on ja sitä enemmän tällaisia arpimuodostuksiakin on. Ja tässä saadaan taas tältä poskien nenän alueelta ja saadaan numeerinen arvo, miten hän suhteutuu samanikäisiin ihmisiin. Näitä muutoksia hoidamme hyvin paljon laserilla ja siinä käytetään nimenomaan ihon kuorintaa
tai ehkä vielä paljon enemmän käytetään kyllä ihon hiontaa ultrapulshiilidioksidilaserilla. Se on ainoa menetelmä, joka on oikein tehokas esimerkiksi aknearpien hoidossa. Silloin kun puhutaan pelkästään suurentuneista huokosista, niin se ihon kuorinta, joka on kevyempi hoito, on ihan riittävä.